Mua pidempään seuranneet on varmasti huomannut jo jotain muutoksia sisällössä, mitä mä pistän YouTubeen. Aiemmin mä kiroilin paljon, puhuin nuuskasta ja melkein joka videolla mä join kaljaa. Mä oon jo vuosia sitten piilottanut mun kanavalta esimerkiksi kaikki nuuska-arvostelut ja paljon muutakin materiaalia. Johtuen yksinkertaisesti siitä, että mä en vaan ollut tyytyväinen siihen materiaaliin, mitä mä oon pistänyt pihalle. Mun kanavalta löytyy edelleen siis todella paljon sisältöä, mitä mä en oikeasti ikinä olisi edes halunnut julkaista. Siihen aikaan, kun mä aloitin YouTube-videoiden teon, eli Sivarissa 10 vuotta sitten, niin mä luulin, että mä nautin elämästä ihan täysin rinnoin, koska mä voin juoda ja tehdä asioita ilman, että mutsi valittaa mulle tai kukaan valittaa mulle. Mutta nyt mä oon oikeasti tajunnut sen, että se ei todellakaan pidä paikkaansa. Musta tuntuu, että ihminen oppii itsestään todella paljon asioita, kun täyttää 30. Mä oon itse siis 31-vuotias ja tuntuu, että mä oon vasta viime aikoina alkanut oikeasti elää mun elämää. Mitä mä sitten tarkoitan tällä? No yksinkertaisesti aiemmin mä oon puhunut sitä, että mä en pysty lukeen yhtään kirjaa, että mun on pakko kuunnella, koska mä en pysty keskittyyn siihen kirjan lukemiseen. Nykyään mä luen kirjoja. Mä nautin siitä lukemista ihan uskomattomasti ja se on jotain ihan uskomatonta. Kouluaikoina mä en pystynyt kirjoittaa yhtään, siis niin kun mulle kirjoittaminen oli todella vaikeaa. Esimerkiksi jotain yläasteella äidinkielen esseitä, jos piti kirjoittaa, niin mun piti kuunnella musiikkia, että mä pystyin keskittymään paremmin siihen kirjoittamiseen. Mutta nykyään mä kirjoitan ihan vaan yksinkertaisesti mun ajatuksia paperille, koska se helpottaa huomattavasti sitten taas oman pään sisäisiä asioita ja mä pystyn hahmottamaan asioita paljon selkeämmin, jos mä kirjoitan ne paperille ylös. Mulla on muutama vihko, mikä alkaa olemaan täynnä kaiken näköistä tekstiä. Nykyään mä myös nautin yksinkertaisesti videoiden editoimisesta. Siis musta tuntuu, että silloin kun mä aloitin ja niin kuin monet vuodet sen jälkeen, se mun videoiden editoiminen oli semmoista pakkopullaa, että siinä vaiheessa kun mä saan videon kuvattua, mä ripuloin sen äkkiä koneella kasaan ja pistän YouTubeen. Et mä en käyttänyt aikaa siihen yhtään. Mä en nauttinut sitä tippaakaan, mä vaan haluan sen materiaalin mahdollisimman nopeasti YouTubeen, että ihmiset pääsee näkemään sen. Sama pätee myös kuvaamiseen, että ennen mä kuvasin käytännössä yhdellä autolla videoja ja silleen nyt, jos olette seurannut näitä mun uusia videoita, niin mä kuvaan viikon mittaa vlogia, kun mä oon kotona ja sitten mahdollisesti töissä, niin kuin tällä hetkellä mä kuvaan pohdintaa siihen alkuun ja loppuun. Ja sitten mä käytän oikeasti monta tuntia sen videon editoimiseen. Toki tämän videon editoimiseen ei todennäköisesti mä kauhean kauan en ainakaan usko niin, koska tää nyt ei ole hirveän pitkä. Sitten varmaan niin kuin ne isommat muutokset, mitä mulla on tapahtunut mun elämässä. Tää tulee varmasti yllätyksenä joillekin ja jotkut on huomannut sen. Mä olen lopettanut alkoholin juomisen. You what? Mä oon lopettanut sen täysin. Mä puhun joskus aiheesta enemmän ja se varmasti auttaa ymmärtämään paljon paremmin tätä kaikkea. Ja myös tähän mä haluaisin lisätä sen, että mä oon puhunut viime videoilla jonkun verran siitä alkoholin käytöstä. Mä en tule olemaan semmonen ihminen, joka tulee paasaamaan siitä teille, että kuinka on hyvä lopettaa alkoholin käyttöä ja kuinka minäkin olen lopettanut ja ei, jokainen elää elämänsä ihan omalla tavallaan. That's it. Ja sitten mä oon kans löytänyt innostuksen urheilusta. Mä oon yrittänyt elämäni aikana kaiken näköistä. Mä oon harrastanut lentopalloa, mä oon halunnut harrastaa jääkiekkoa. Mä oon käynyt lenkeillä, juoksu- ja kävelylenkeillä ja mä oon käytännössä kaikkea yrittänyt, mutta mikään ei ole tuntunut mielenkiintoiselta tai mukavalta. Mutta jotain on tapahtunut, mikä on todella hyvä asia. Mä nautin ihan oikeasti liikunnasta verrattuna siihen, mitä se aiemmin on ollut, kun se on aiemmin ollut täyttä pakkopullaa mulle. Nykyään mä odotan sitä, että mä pääsen töistä kotiin, että mä pääsen liikkumaan, että mä pääsen juoksemaan portaissa, että mä pääsen lenkille, mitä ikinä. Siis jotain ihan järjetön muutos, siis mun kohdalla tällaiset asiat, koska jos te olette aiemmin seurannut mua, niin mä oon sanonut sitä, että kun mä olen tällainen, mä en harrasta liikuntaa, mä tykkään juoda kaljaa, mä tykkään käyttää nuuskaa, haluan viettää aikaa itsekseni, niin se videoiden tekokin, niin ei se ole aina ollut
mielekästä, mitä mä oon väittänyt aikana. Musta tuntuu sinänsä hölmältä mainita tästä, mutta mainitaan nyt kuitenkin. Mä luen ihan joka ikisen kommentin, mitä tulee, ja vastaan niihin parhaani mukaan. Jos tosiaan tuli jotain kysyttävää tästä videosta, niin kommentoi. Muista myös tykätä tästä videosta, niin YouTubekin tajuaa sen, että mä olen aktivoitunut uudestaan ja algoritmi herää henkiin ja osaa tarjota tätä videoa paremmin YouTubeen näkyville. Tähän loppuun vielä. Mä oon myös oppinut sen, että kellä mä tätä elämää elän, mutta puhutaan sitten vaikka ensi videossa sitten lisää. Palataan.